Tämä video on kuvattu 26. toukokuuta vuonna 2014 myöhään illalla. Tämä on Vapauden katu Lahdessa. Nyt näette vähän, mitä Vapauden kadulla silloin oli. Siellä oli osittain samaa kuin nykyäänkin vuonna 2024. Tästä näette, että tähän aikaan, eli kesällä 2014, rakennettiin toriparkkia. Nyt laitan videon käyntiin. Pysäytä video joskus, jotta näette paremmin, mitä Vapauden kadulla silloin oli. Suoraan mennään nyt sitten meille. Laitan vielä saman videon tulemaan ilman pysäytyksiä ja sen jälkeen laitan tulemaan toisen oton, jonka kuvasin tuolloin samana iltana Vapauden kadusta. Ennen kuin laitan videot pyörimään, sanon, että olen kiitollinen, jos tilaatte tämän YouTube-kanavani. Se auttaisi minua tekemään ja julkaisemaan lisää videoita. Minulla on muitakin Lahti-videoita. No niin, nyt laita videot pyörimään. Suoraan mennään nyt sitten meille. Oikean puolen maskaa, sitä ihan normaalisti. Tosta sitten lähdetään nyt teille päin suoraan.